aiheeseen ampumapaikkaruuvi. Ampumapaikkaruuvin idea on se, että me voidaan kiinnittää tukeva, hyvä aseteline, asepidike mihin tahansa, mihinkä ruuvin voi ruuvata kiinni. Oli se paikka sitten ampumatorni, hirvitorni, kyttäyskoppi tai vastaava, niin tämän pienen ruuvin avulla me saadaan aikaiseksi tukeva ampumapaikka, josta voidaan suorittaa hyviä, tarkkoja riistalaukauksia ja ennen kaikkea turvallisia laukauksia. Tässä on nyt meillä kiinnitettynä puuhun mallin vuoksi yksi tämmöinen ampumapaikkaruuvi. Ulkona sataa niin paljon loskaa, että katsotaan seuraavassa videossa sitten vaikka hirvitorniin tää kiinni. Tämän jälkeen sitten kiinnitetään tähän ruuvaamalla esimerkiksi tämmöinen Drakensbergin niin sanottu pallopää, eli muutamalla kierroksella se siihen kiinni. Ja sen jälkeen sitten pallopäähän esimerkiksi tämmöinen Niloodin valmistama gun mount, millä me pystytään sitten mikä tahansa pitkä ase kiinnittää tähän pidikkeeseen siten, että se pysyy siinä turvallisesti ja hyvin paikallaan. Eli kierretään tää gun mountti näin, mutta se on siinä paikallaan. Ja sen jälkeen me pystytään sitten tästä pallopäästä säätään mihin suuntaan tahansa ase osoittaa. Eli tämä poistaa sen ongelman esimerkiksi kyttäyskopeissa ja ampumatorneissa ja muissa vastaavissa paikoissa. Eli meidän ei tarvitse pitää sitä asetta enää nojallaan kaiteeseen tai pimeässä hämärässä siellä kyttäyskopissa johonkin seinään nojallaan ladattua asetta, vaan kun me saavutaan sinne kyttäyskoppiin, me kiinnitetään ase tähän tukeen ja sen jälkeen me voidaan säätää se osoittaa suoraan vaikka sinne ruokintapaikalle, tai voidaan osoittaa piippu alaspäin, piippu ylöspäin tai ase poikittain, miten tahansa, riippuu paikasta missä ollaan. Tämä pallopää voidaan säätää siten, että me pystytään liikuttelemaan asetta ihan joka suuntaan ja seuraa riistaa, esimerkiksi supikoirakytiksellä tai vastaavassa. Erinomainen laite, myös pimeä näkö ja lämpökiikari käytössä. Saadaan hyviä vakaita laukauksia ja sitten jos halutaan kuvata, niin tulee hyvää kuvaa. Tai sitten me voidaan lukita se tiukasti paikallaan. Näin me ei tarvitse siihen koskea siihen ladattuun aseeseen, kun me odotellaan niitä eläimiä, vaan se on turvallisesti siinä koko ajan. Ja mikä parasta, näitä ampumapaikkaruuveja, kun hankit useamman, niin näitä voi käydä etukäteen jo pistämässä kaikkiin niihin paikkoihin, missä metsästät. Kyttäyskopit, tornit, tai sitten jos olet luontoon tehnyt esimerkiksi jonkun ampumapöydän tai vastaava, mitä näkee esimerkiksi valkohäntäpeura-alueella silloin tällä. Tämä ruuvi on valmistettu ruostumattomasta teräksestä, eli me voidaan jättää se sinne sitten säidearmoille ja se ei mene miksikään. Tai sitten me voidaan poistaa se ruuvi, aika monella kulkee esimerkiksi Letermanin vyöllä, niin ruuvi on muotoiltu siten että sen ruuvin kiertäminen tästä puusta niin onnistuu ihan pihdeillä pohjassa. Hyvä. Ota kanava seurantaa ja katso mitä muita uutuustuotteita meillä on tarjolla.